EV-Mikan sähköautouutista terve. Donut Lab lupaa 100 000 sykliä 5C-latauksella niiden akulle. VTT testasi nyt 50 sykliä. Arvatkaas miten kävi. Tämä on Donut Lab akkusaippua-sarjan 5. jakso ja tällä kertaa VTT palaa takaisin kuvioihin viime viikon YouTube-videon jälkeen, mutta tämän jakson juonenkäänne on sellainen, jota Donut Lab ei todennäköisesti itse olisi käsikirjoittanut. Mennään katsomaan. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin pieni vinkki vakuutuksista. Sähköautojen vakuutushinnoissa on isoja eroja yhtiöiden välillä, joten kannattaa pyytää tarjous IFin Markukselta. Samalla vaivalla kannattaa tsekata myös muut vakuutukset tai pyytää sieltä ihan kokonaisvaltainen vakuutuspakettitarjous, niin saat säästettyä kerralla kunnolla. Ja jos olet vaihtamassa autoa, niin tsekkaa baana ennen kuin hyväksyt mitään välirahatarjouksia. Laitat vaan auton tiedot sisään, niin liikkeet kilpailee sun autosta ja sä saatat saada ne parhaat tarjoukset jopa päivässä. Se on ilmaista eikä sido sua myymään, eli osoite on baana.com. Muistakaa myös nordicplug.fi. Jos on tarvetta latauslaitteille tai tarvikkeille, sieltä löytyy kotimaisesta verkkokaupasta kaikki tarvittava ja koodi EV-Miika antaa teille 5% alennuksen kaikesta. Kiitos sponsoroille, että autatte minua tekemään näitä videoita teille. No niin, sitten mennään päivän raporttiin. Eli VTT testasi tällä kertaa Kenno DL2. Ja tässä on heti se tärkeä yksityiskohta. Tämä on se sama Kenno, jonka suojapussi menetti vakuuminsa siinä aiemmassa 100 asteen lämpötilatestissä. Eli kyseessä on jo valmiiksi vaurioitunut Kenno. Donut Labin kulma tähän testiin oli turvallisuus. He halusivat nyt osoittaa tällä, että vaurioitunutkin Kenno pysyy turvallisena kovassa kuormituksessa. Ja se on sinänsä ihan validi testiasetelma, koska moni ajattelee ihan aiheellisesti, että mitä tapahtuu, jos akku on saanut vaurioita ja sitä silti käytetään. VTT ajoi tällä Kennolla 50 sykliä 5C-virralla, eli 130 ampeeria, 0–90% varaustasoa. Ennen ja jälkeen testattiin referenssisuorituskyky 5 1C-syklillä. Ja sitten ne tulokset. Alkukapasiteetti oli 24,7 amperituntia referenssitestissä. 6 5C-syklin jälkeen alkoi kapasiteetti pudota ja sitten tuli romahdus. Syklien 12 ja 26 välillä kapasiteetti tippui 22,3 amperitunnista 11,1 amperituntiin. Sen jälkeen lasku hidastui ja kapasiteetti tasaantui. 50 syklin jälkeen referenssitesti näytti 11,2 amperituntia. Eli 54,7% kapasiteetista oli menetetty. Yli puolet siis, 50 syklissä. Energiatehokkuus laski 29,6%–83% 1C-sykleissä. 5C-sykleissä tehokkuus putosi noin 78%–70%. Ja Kennon paksuus kasvoi 17%. Pussi oli testin jälkeen kova ja turvonnut, mikä viittaa taas siihen kaasun muodostukseen Kennon sisällä. Ei siihen, että liima olisi pettänyt siinä 100C testillä. Mitä jotkut siellä kommenteissa silloin sanoi, että ei ollut kaasuutumista, liima vaan petti. Joko tämä akku ei kestä 100 000 sykliä tai sitten siinä oli jostain muusta kyse kuin liiman pettämisestä. Mutta annetaan nyt kunnia sille, mikä ansaitsee kunniaa tässä testissä. Tämä Kenno oli jo valmiiksi rikki ja se oli menettänyt vakuuminsa ja silti sitä rääkättiin 50 sykliä 5C:llä. Ja se ei syttynyt tuloen, se ei räjähtänyt, se ei mennyt thermal runaway lämpökarkaustilaan. Se on huomionarvoinen juttu. Perinteinen litiumkenno, jonka pussi on menettänyt vakuuminsa ja joka altistuu kosteudelle, voisi reagoida tähän rajummin. Eli turvallisuuden kannalta tämä on positiivinen tulos, ihan niin kuin Donut Lab halusi osoittaakin. Ja on myös sanottava, että on aika harvinaista, että yritys julkaisee raportin, jossa suorituskyky romahtaa näin dramaattisesti. Se on tietynlaista läpinäkyvyyttä ja siitä propsit Donut Labille. Ja VTT on taas mukana, mikä on iso parannus siihen viime viikon YouTube-videoon verrattuna. Näin, no otetaan sitten myöskin kriittinen kulma, toinen puoli. Tämä ei ollut syklikestotesti, tämä oli
tämmöinen kidutustesti vaurioituneelle kennolle, ja se vastaa kysymykseen, että kestääkö rikkinäinen kenno ilman tulipaloa, eikä siihen kysymykseen, jonka kaikki oikeasti haluaa tietää, eli kuinka monta sykliä terve kenno kestää. Kapasiteetti puolittu käytännössä 15 syklissä. 100 000 syklin lupauksesta ollaan nyt 0,05%. Kapasiteetti on jo puolet alkuperäisestä, että se on aika kaukana siitä tavoitteesta. Se 17% turpoaminen on myös iso juttu käytännössä. Akkupaketin suunnittelussa se tarkoittaa, että tilaa pitäisi jättää todella paljon paisumiselle, tai kenno voi vaurioittaa niitä ympäröiviä rakenteita. Ja se ei ole mikään ihan pieni ongelma. Ja tämä ei ole varsinainen turvallisuustesti. Standardisoitu turvallisuustestaus tarkoittaa naulatestejä, pakkoylilatausta, oikosulkutestejä, mitä näistä ei ole tehty. Ja se koetilanneanalogia pätee edelleen. Donut Lab valitsi jälleen itse, mitä testataan. Vaurioitunut kenno, joka osoittaa turvallisuutta, on tietysti fiksumpi valinta markkinoinnillisesti kuin terve kenno, jonka syklikästössä saattaisi näkyä tämä samankaltainen romahdus. Näin. Ja tässä kohtaa on sitten hyvä ottaa askel taaksepäin ja miettiä tätä kokonaiskuvaa. Akku on aina kompromissi. Nopea lataus, korkea energiatiheys, pitkä syklikesto, turvallisuus, halpa hinta, pakkaskestävyys. Jokainen niistä on saavutettavissa erikseen, mutta kun optimoi yhtä, joku toinen yleensä kärsii. Nopea lataus tuottaa lämpöä, joka syö syklikestoa. Korkea energiatiheys heikentää turvallisuutta ja niin edelleen. Donut Lab väittää ratkaiseensa nämä kaikki ongelmat samaan aikaan. Se on vähän sama kuin väittäisi, että meillä on auto, jossa on F1-auton suorituskyky, pakettiauton tilat, Toyotan luotettavuus ja Dacia Sanderon hinta. Jokainen noista on mahdollista yhdessä autossa. Mutta sitten heitetään vielä se boostivaihde silmään ja väitetään, että se osaa myös lentää. Se 100 000 sykliä 5C-latauksella on se lentäminen. Sitä ei ole kukaan muu akkukäyttäjä edes väittänyt. Ja nyt kun VTT testasi 50 sykliä, niin kapasiteetti puolittu. Tässä on tämä Donut Labin pressitiedote tammikuulta. Niin katsotaan se ja katsotaan missä mennään 5 viikon tämmöisen todistelukampanjan jälkeen. Eli 400 wattituntia per kilogramma energiatiheyttä, ei dataa, täyteen 5 minuutissa akkupakettitasolla, meni 12 minuuttia 80%, 100 000 sykliä, vaurioitunut kenno menetti 55% kapasiteetissa 50 syklissä, terveestä kennosta ei ole dataa, ei kapasiteettihäviöitä elinkaaren aikana. No, tämä raportti näyttää aika karukieltä siitä. 99% kapasiteettia -30 asteessa, ei ole testattu. 99% kapasiteetista yli 100 asteessa, pussi petti 100 asteen testissä, ja nyt oltiin tässä testissä, jossa hyvinkin pitkälti vaikutti sitä, että ei kestänyt 100 astetta. Turvallisempi kuin litiumioni, ei standardisoituja turvallisuustestejä tehty. Halvempi kuin litiumioni, ei hintadataa, ei harvinaisia materiaaleja, ei ole tehty testejä. No, niin kuin kaikki tästä näette, niin ei ole oikeastaan testattu mitään näistä väitteistä toistaiseksi. Sitten siinä ilmoituksessa sanottiin, että Q1, eli ensimmäisen kvartaalin aikana tänä vuonna toimitukset alkaa Verge-moottoripyörissä. No nyt on maaliskuun 23. päivä, eli Q1 loppuu viikon päästä. En tiedä, onko joku nähnyt näitä prätkiä tuolla tien päällä, en väitä vastaan, mutta epäilen. Eli 5 viikon jälkeen ainoa asia, joka on todennettavasti osoitettu, on se, että kenno ottaa korkean C-raten vastaan lyhytaikaisesti ja se kestää muutaman syklin ilman tulipaloa. Hyviä suorituksia, mutta se on aika kaukana niistä alkuperäisistä lupauksista. Näin. Summa summarum, tämä jakso toi ensimmäistä kertaa syklidataa ja se on positiivista. Turvallisuuskurma on oikeutettu ja kenno kesti vaurioituneena ilman katastrofia.
Hyvä homma, mutta samalla tämä data näyttää aika karulta sen 100 000 syklin lupauksen rinnalla. Viihdetiheysindeksi tällä kertaa 80. VTT palasi. Data oli tällä kertaa mun mielestä enemmän kuin ikinä. Ja se data kertoo tarinaa, joka on Donut Labille sekä hyvä että huono uutinen. Miten se nyt sitten haluaa tulkintaa. Mitä mieltä te olette? Onko tämä turvallisuustulos riittävä vakuuttamaan teidät vai haluaisitteko nähdä sen terveen kennon syklikeston? Ja miten suhtaudutte siihen, että 5 viikon todistelukampanjan jälkeen yksikään SES-pressitiedotteen pääväitteistä ei ole todistettu? Heittäkää kommentteja alas, niin saadaan taas keskustelua aikaa. Ja jos tämä video viihdytti sinua tai oli hyödyllinen, niin tarkista, oletko tilannut kanavan. Jos et ole, niin pistähän tilaukseen ja muista hypettää ja peukuttaa ja nähdään jälleen seuraavalla videolla. Moikka!